tekin olette ilmeisesti ikämiehiä. Kyllä. 30-vuotiaita kavereita ja sitten te vaikutatte ehkä vähän nuoremmilta. Selvästi joo. Mikä ikäisiä te olette? 12. Irtoisiko mitenkään tämmönen niin kuin musiikki battle, jos näin niin kuin vanhat miehet vastaan nuoret likat? Odotustilassa nähtiin kiivas taistelu, kun nuoremman polven idolskokelaat yrittivät laulaa iäkkäämpiä suohon. Hei kissa! Mä pitäisin sanoa kissikseen! Mielestä te ootte niin, yeah! Pelkät pissikseen! Et anna tulla rytmyilemään, koska me voitetaan. Seurasta huolimatta joillain osallistujilla jäi ääni avaamatta pakkasessa.